Huomenna lähtee kesäloma viimeinen viikko rullaamaan ja tosiaan firma hommasi tuosta asuntoautoon. Me lähdetään nyt huomenna sitten reissun päälle tällä asuntoautolla. Penkkuhan on ihan innossaan asuntoautosta ollut aikaisemmin, kun se halusi isona sen asuntoauton. Ja äijä nyt nukkuu tuossa takapenkillä ja katsotaan sen reaktio, kun se näkee, että millä me lähdetään reissun päälle. Penkku, me ollaan nyt isi työpaikalla, täällä on se asuntoauto. Mennään kattoo. Tuu nopea. Äijä just herännyt. Pääset sä voisit? Oota. Noniin, mennään kattoo. Kato, tuolla pihalla se on. Kato! Tossa! Tuo iso. Käydään kurkkaan, että milt näyttää. Kato, Benkki, täällä on vessa. Joo. Täällä on jääkaappi. Täällä on, Benkku, sänky sit, missä nukut. Tuolla ylhäällä sänky. Siihen tulee tikkaat, niin sä pääset sinne sänkyyn sitten. Ja sit isi ja äiti nukkuu täällä ylhäällä. Täällä on sänkytilaa kans. Tai siis täällä on sänky. Ja tästä saa tehty myös sängyn. Eli tonne tulee noi patjat. Ja, mut me ei tarvita, meitä on vaan kolme, niin minä Inka nukutaan tuolla ja Benkku saa nukkua tuolla. Haluatko Benkku käydä vilkaiseen, miltä näyttää tuolla ylhäällä? Joo. No mene kattoo. Hienoa. Ai on. Vau. Wow. Onks kivaa, kun me lähdetään täällä ajelemaan ja nukutaan täällä? Niin. No jotain. Vau. Wow. Vau. Wow. Joo, eli tosiaan tämmönen. Täällä on paljon säilytystilaa. Tää on viidellä hengellä. Meillä on aika lailla niinku huomenna mennään maanantai. Torstai-illalla tullaan sitten takaisin. Meillä on perjantai-neuvola-aika, niin pitää sinne päästä. Ja viikonloppu tosiaan sitten ollaan täällä PK-seudulla tekemättä varmaan mitään ihmeempää. Ja katsotaan mitä kaikkea saadaan tässä reissun aikana sitten aikaiseksi. Minä tällä sitten tosiaan tuun rullaamaan ja tää on ihan uusi. Kollega tosiaan veti tällä tän viikon. Nyt mä pääsen vetämään ja tosi siistiä, että saadaan tämmönen mahdollisuus, että päästään tällä reissun päälle. Tosi siisti kokemus tulee varmaan olemaan. Eli en ole aikaisemmin asuntoautolla ollut koskaan liikenteessä. Ja ylipäätänsä Suomessa niin kuin, en ole mitään ihmeempää reissua saanut aikaiseksi. Mutta me lähdetään huomenna Hankoon ja Hangosta sitten siirrytään eteenpäin. Erityistä määränpäätä meillä ei ole vielä tiedossa, mutta katsotaan mitä kaikkea sitten me tullaan tekemään ja missä me tullaan käymään. Eli Benkulle turvallinen paikka on tässä etupenkillä. Aina halunnut etupenkille, nyt pääsee. Inka saa chillaa sit tuolla pöydän ääressä ihan vapaasti sitten. Me ollaan etupenkillä ja se on menoks vaan. Katsotaan mitä tää peruutus lähtee tällä. Huomenna Inkalla ripsihuolto ja sit ripsihuollon jälkeen lähdetään heti ajamaan ja tänään siis nukutaan vielä himassa. Noin, kotiin asti nyt selvitty. Benkku halus heti rupee valokuvaamaan tätä. Kyllä se tänne pihalle mahtuu ihan hyvin. Tosta huomenna sitten jatketaan heti matkaa. Nyt on hetken aikaa ooteltu ja nyt on muijalla saatana ripset päässä ja lähdetään jatkaa matkaa. Asuntoauto kuljettaa, kaikki morottaa toinen toisiaan, mikä on meikäläiselle kans vähän uusi juttu, mutta passuu pitää nostaa, niin sit nostetaan. Ei menty Hangon kautta, vaan tultiin ihan suoraan tänne Yyteriin. Tänään täältä lähdetään vissiin tonne ylöspäin ajamaan ja huomenna Powerparkin puolelle. Semi ruokakuuma iski ja nyt lähdetään jatkaa matkaa. Jatketaan tonne Powerparkin lähelle. Eli en tiedä mihin asti mennään, mutta ainakin sinne päin ja sitten huomenna pääsee sitten huvipuiston puolelle.
No niin, eka yö nukuttu ja ajettiin tästä Seinäjoelle päin ja me oltiin nyt ennen 11 sitten täällä. Eli me tultiin tämmöiseen huoltoaseman isolle pihalle, missä me nukuttiin sitten yö. Ja nukuitsi Venkku hyvin. Käydään tuosta huoltoaseman puolelta hake kahvia ja syödään aamupalaa ja lähtee jatkaa matkaa. Voi jumma! Voi jumma! Voi jumma! Voi jumma! Mä sanon, että mä en vedä vittu enää kertaa. Tunnin aikaa nyt on tosiaan hajeltu ja nyt tultiin paikalliseen kauppakeskukseen. Käydään ottamassa pientä evästä ja mennään tonne kämpinkalueelle. Me tultiin tosiaan humppii Karstulaa ja täällä nyt on heitetty auto tähän ja täältä saadaan sitten virtaa tohon boksiin ja meillä on aamuksi varattu sauna, käydään saunomassa, katsotaan käydäks järvessä uimassa ja illalla grillataan ja nyt on rauhallinen paikka. Viime yö oli sitten tuossa isotien varrella, koska kello oli jo niin paljon. Nyt tästä on uusi aamu ja Inkahan varas 10 meille saunan. Ja nyt on sauna lämpimässä täällä ja mennään aamu saunaan. Ja suhteellisen kova tuuli ja kylmä keli just aamulla. Aurinko paistaa, rupeaa vasta lämpeä toi keli. Mutta katsotaan jos tuossa uskaltaa käydä huimassa. Kumminkin laituri suoraan tuossa edessä ja tässä on sauna lämpimässä, niin kyllä sitä varmasti tulee käytyä. Nyt on tosiaan saunottu ja käyty pulahtaa tuolla vedessäkin ja seuraavaksi mennään tuohon autolle ja mietitään, että mitä me tänään sitten vielä tehtäis, eli ruvetaan suunnittelemaan päivää. Tultiin nyt johonkin Nokkakiven huvipuistoon. Pääsee Venkku vielä vähän huvittelemaan. Tosiaan ajettiin nyt tänne Sysmän camping-alueelle ja nyt ihan ekana käydään vähän grillaamassa taas ja syödään vatsat täyteen. Tässä tosiaan loppuilta mennytkin sitten aika lailla siinä, kun olen tätä videoa editoinut teille, eli edellistä videoa, eli ei tätä kyseistä, mikä nyt on. Sitten tosiaan huomenna lähdetään rullaamaan sitten kotiin päin ja taas autojen kimppuun pääsee ja kaikkea muutakin hoidettavaa. Ja maanantai alkaa sitten työt taas ja arki rupeaa rullaamaan taas samaa vanhaa kaavaa. Mutta se on nyt nukkumaan. Se on taas uusi aamu ja herätty jo aamupalaa, kuten eilenkin aamulla. Ja nyt taas saunomassa kello 10 ja tässä on vähän pidempi laituri ja syvempi vesi, niin saa sitten ihan hyppäämällä menty vetää.
On aika viileä ja tuulinen keli, mutta saunan jälkeen kyllä on hyvä heittää. Äijä menee. Täällä on ihan helkkari kova tuuli. Kylmä keli ihan pilvessä. Eli aurinko ei paista ollenkaan. Ja... Ui, ootko menkku niin rohkea? Inka kans yhtä rohkea. Ja... Nyt on tosiaan tää pieni reissu vedetty maaliin asti ja tosiaan torstaipäivä on ja loppuviikko vielä vapaata. Ja tosi kiitollinen firmalle, että saatiin käyttää tätä asuntoautoa tässä reissussa ja oli meille ensimmäinen kerta tämmöisellä. Meillä tuli yhteensä semmoinen 1150 kilometriä, ettei sen kummemmin, koska Benkku mukana ja Benkku ei nyt kauhean pitkiä matkoja sitten loppujen lopuksi jaksa olla. Jos oltaisiin kakaan kahdestaan lähettäisiin sitten vähän pidemmälle katsoa Suomen toista puolta. Mutta ehkä jossain vaiheessa sitten. Nyt kammat on otettu pois ja siivotaan sisältä ja mä koitan puunata tätä jollain tavalla. Vähän putsata tuolla firman puolella sitten illalla, kun vien auto sinne. Mutta tämmönen reissu tällä kertaa.